Muukalaisten yö on Housemarquen kehittämä ja GameTechin vuonna 1996 julkaisema seikkailupeli. Pelissä ohjataan teini-ikäistä Benjamin Richardsia. Avaruusoliot sieppaavat Benjaminin enon, jonka pelaajan on pelastettava pysäyttääkseen muukalaisuhan. EBTL on Turussa vuosittain järjestettävän musiikkifestivaalin Down by the Lighterin 10-vuotisjuhlaan tehty ilmainen managerointipeli. Pelin on kehittänyt ja julkaissut Schizo Productions. Final Sieni on Fable Machinein vuonna 1999 julkaisema pisteiden keräilypeli. Pelaajan on kerättävä taivaalta satavia hyviä sieniä ja vältettävä pahoja sieniä, jotka voivat olla kuolemattomia.